välitön. Positiivis sävytteistä. Sympaattinen. Erikoista. Ja aito. Rock-musiikkia. Bändi on perustettu 2000-luvun alkupuolella. Silloin julkaisitte Steel Foundry Gospel-nimisen demo. Jos muistelet sen aikaista kaihoraa nyt tällä hetkellä, niin miten sieltä on tultu? Millä tavalla bändi on muuttunut? No, siellä oltiin Sunilassa, jossa homeisessa loukossa käytiin soittamassa keväisenä päivänä muutaman kerran. Tutustuttiin vähän toisiimme. Me kyllä sieltä on tultu aika tosi paljon. Et ne kolme biisiä, mitä siinä demolta löytyy, niin ne on sävelletty muistaakseni yksissä treeneissä, ne kaikki biisit. Ja semmoinen hirveä polte oli saada niin kuin jotain nauhalle ja ihmisillä kuultavaksi, kun tuli tämmöinen uusi miehitys. Vuonna 2004 heidän ensimmäinen pitkä soitto. Mainhead Skull eli pääkallo. Muistatko, että miten tämä nimi syntyi? Varmaan joku siinä oli mielessä, että oli mietitty, että mikä se levyn nimi voisi olla. Sitten joku sanoi, että miksi pääkallo voisi olla aika raju juttu. Sitten käytiin miettiä, että mikä se on niin kuin englanniksi. Ekaksi yhdyssana, että Head Skull. Oliko siinä vielä oli, yksi oli ehdotus Primary Main Head Skull, pääasiallinen pääkallo. Se jäi sitten toteuttamatta. Jostain tommosesta se tuli. Se oli kans silleen, että se tuli tosi nopeasti, ne biisit tehtiin ja livenä äänitettiin pohjat studiossa ja sitten miksailtiin. Se oli sinänsä semmonen hauska reissu, sen live-äänitysprojekti, että se meni, olisi 6 tunnissa kaikki. Ei olla missään sairaalan steriileissä olosuhteissa äänitetty, niin kuin ei millään muullakaan halutunut. Pitää olla pääkallo, niin se on hyvä. No, sitten mennään muutama vuosi eteenpäin ja seuraava albumi, jonka nimi on Boulder. Pääsit ainakin taas niin kuin yhden asteen ylöspäin, eli Jakeli ja Playground tuli mukaan. Se jakelu on näistä, niin kuin, tälleen, kun tekee kotikutoisesta hommia, niin se on tosi vaikeaa. Kun ei oikein kuitenkaan sellaisia kontakteja tuommoiseen jakeluverkostoon, vaikka muuten tuntee ihmisiä, mitkä on niin kuin, levybisneksessä jollain tasolla mukaan, mutta ei löytynyt semmoista muuta vaihtoehtoa oikeastaan. Ja onneksi pleikkari sit oli silleen kiinnostunut asiasta ja halusi niin kuin, tukea vähän poikia. No sitten siinä toinen muutos, mikä tuli Playgroundin lisäksi, oli Kosketin soittaja. Miten tämä niin kun, ajatus Kosketin soittajasta kypsy? Moni esikuvabändi on semmoinen, missä on helvetin makea turku ja tällaisia, niin sitten on ehkä siihen Boulderille haluttiin sit johonkin raitoihin niin turku, ja sitten ne kuulosti kuitenkin niin hyvältä. Ja musta meillä oli Rytmikatis Kouvolassa keikka, ja sitten kuulin ekaa kertaa yhden biisin, missä oli niin urut sitten äänitettynä siinä mukaan, se kuulosti ihan sikahyvältä. Mutta se miten monnist itessään tuli tähän bändiin mukaan, se jotenkin se vaan ui niin kuin haukikaislikos sinne. Kovaa jälkeä hän se tekee siellä, puree kaislat paskaksi ja vauvojen jalat, jos sattuu kohdalle tulee. Niin. Jos ajatellaan musiikillisesti sellaista Stoner-jyystöä, nyt siinä on tullut jotain lisää. Millä tavalla te olette musiikillisesti muuttunut? No ehkä meillä se alitoisesti vaikuttaa epäilen, että monella meistä on joskus radio päällä autosta ja sitten me otetaan vastaan semmoista pop-musiikkia hyvin paljon. Miksi yrittää niin vaikeasti, että mennään tästä tälleen, että tämä tuntuu hyvältä, että just tätä hommaa ja sitten mennään sieltä, mistä se rima on matalemmalla, mutta se tuntuu paremmalta. Väkisin vääntäminen kuuluisi varmasti sitten siinä lopputuloksessakin. Ehkä se tällainen biisirakenne, niin se on aika pop kaihorollakin. Teidän uusi levy Skyhook, albumi, se on nyt ulkona.
Mitä mieltä sinä olet tuosta levystä? Voisi sanoa, että Kaihoron levystä niin se on monipuolisin. Omaa korvaa se on ehkä kevyin niin kuin noin tuotannollisesti, mikä on ihan itselle positiivinen juttu, että sitä ei ole niin raskas kuunneltava. Verrattiin masteroinnissa niihin aikaisempiin ja oikein hätkähti, kuinka tota jyrkkää tavaraa ne vanhemmat levyt oli. Mitä enemmän sitä kuuntelee, niin sitä enemmän sitä on pakko kuunnella. Näin mulla on sanottu monelta taholta. Sitten siihen pitää itse uskoakin. Että jos tuo Uutukainen levy on aina semmoinen lempilapsi, että sitten haluaa niinku leiskuttaa. Et ehkä se on vähän ollut, sit kun sama jäsenet soittaa muissakin bändeissä ja osa niistä on huomattavasti rankempaa. Sitten on ehkä tullut, että haluaa soittaa monenlaista musiikkia. Sitten on ehkä tullut mieleen, että voisi vähän niin kuin viedä vielä kauemmas toisista, että jotain keventää ja jotain vielä sitten rankentaa. Siinä Jussi Rautiniemeltä taas kysyttiin, että haluaisitko tehdä videon. Ei siinä vissiin, minun oikein, oliko siinä mitään ideaa niin kuin alun perin? Green screenillä sekoiltiin siinä kaikkea, mitä ohjaaja oli visioinut. Ja Saku Hakuli olisi halunnut surffata avaruudessa omalla kitarallaan. Ja se piti kuvata, mutta se jäi kuvaamatta, mikä on toisaalta sääli, mutta onpahan sitten jotain seuraavaa ehkä video varten. Lopputulos on ihan helvetin hyvä. Et kyllä kun sen ekan kerran näki, niin kyllä se oli ihan, että ei niin kuin näin leveysasteille, jos puhutaan tästä karhulaskennestä, niin mun mielestä noin makeata video on kyllä tehty. Että kyllä siinä niin kuin on hymy herkäs ja sitten on myös niin kuin tosi ylpeä. Edellisellä levyllä on ollut sellaisia hauskoja kappaleita, kuten Space Taxi ja Flesh Barber. Nyt tältä levyltä ei ainakaan ihan sellaista niin selkeää löydy. Mistä se johtuu? No ehkä ne on tullut luonnostaan aikaisemmin ne semmoset jutut. Ja nyt tuli erilaisia juttuja mieleen. Ehkä tää yksi kappale uuden levylle ehkä menee sinne vanhempaan, tää Lizard Brain, mikä kyllä voisi ehkä joku sen sinne vanhempaan tyyliin sijoittaa. Mutta tämmöistä tuli tällä kertaa. Ikinä ei ole hyvä itse tarkoituksella jotain tiettyjä elementtejä niin kuin silleen, että nyt tehdään vähän huumoripainotteinen biisi. Ei silleen, että jos sinne on tullut jotain huumoria, niin on niin kuin tahatonta ja semmoista, niin on niin kuin vähän vahingossa tullut. Että ei ole niitä sanotuksia, niitä ei ole kirjoitettu sellaisella niin kuin asenteelle, että nyt tehdään jotain tiettyä, vaan ne on niin kuin syntynyt vaan jostain sellaisesta tunteesta ja tarpeesta, mikä on tuolla sisällä. Tässä on myös tällaista psykedelistä tunnelmaa. Sitä on mukana esimerkiksi Harem-kappaleissa. Mistä se lähtee? Se kiehtoo ja sitten tässä me ollaan harmaas todellisuudessa, niin miksei sitä sit vähän värittäisi? No kyllä se on ne omat musiikkimaut, mistä se kumpuaa. Että sit ei sitäkään niinku tietoisesti haettu siihen biisiin esimerkiksi mitä 70-luvun tunnelmaa. Ja sitten melodiat, kitaraharmoniat, kaikki tällaiset on tosi paljon sit seiskaria. Ja tietysti Monni Nurut tekee sinne hirveästi sellaista hyvää lepatusta. Sitten on sitä toista päätä, I Fly Now, siinä on tästä räävämpää Kaihoroa. Mitä, kuka siinä huutaa? Markku huutaa siinä. Et silleen monipuolinen albumi saanut laulaa niin kuin ihan laajasta laitaa, tosi herkällä touchilla ja sitten taas tuommoista vähän murinampaa. Ei nyt ihan yrineosastoa, mutta että sellaista niin kuin mun mittakaavassa semmoista niin kuin rankkaa laulua. Siinä on pureskeltavaa kyllä niin kuin kaikille tuolla albumilla. Et siinä on vähän tällaista rajumpaa, mikä sopii mun mielestä hyvin. Et siinä on tosi jyrkkä riffittelymeininki. Niin siihen sopii semmoinen rouheempi laulu. Omat vahvuudet on tietysti semmoisessa aika perinteisessä heavy-laulannassa, mutta sitten kun pääsee kokeilemaan jotain muuta, niin huomaa, että tämä sujuu täältäkin ihan ok. Et niin kuin esimerkiksi nyt tässä on sit toimittaja just havainnut tämän asian tuolta murinat sieltä, niin ilmeisesti huomioon herättävät.
Kaihoro on aika tiukasti pysynyt sellaisen, voitaisiin sitä nyt sanoa, underground-bändinä. Halutaanko siihen muutosta edes, ja jos halutaan, niin millä tavalla sellainen saataisiin? Niin, no semmoinen graalimaria jos löytyisi, niin kyllähän tässä nyt olisi jo se potti sieltä kaivettu. Et ei ole itsellään mitään sellaisia ratkaisuja tuohon. En tiedä, me ollaan vähän tyytyväisiä. Mutta totta kai siis, jos jotain, vaikka jotain hyviä saksia haluaa mainostaa, niin kyllähän ne TV-mainoksen ottaa ja rahallahan sitä saa puskettua eteenpäin. Mutta toisaalta taas hyvät sakset, niin kyllä niitä joku tilaisi postimyynnistäkin. Olisihan se tietysti mukavaa. Nyt on vähän radiosoittoa tullut ja on ollut silleen saatu eri tavalla huomioon kuin aikaisemmilla albumeilla. Vaikka ei tässä niinku yritetä minne listoille päässä, ei se niinku Kaihoron juttukaan varmaan ole, mutta että tuskin tässä nyt kävisi luoteen kaivaa pyssyä, jos niinku tuonne listalle kosahtaisikin, mutta ei sit silleen osaa vanhoilla päivillä enää. Sitten on pikkupoikana haaveillut noista jutuista, ne on sitten heitetty romukoppaan jo ne haaveet, mutta periaatteessa kaikki mitä tulee, niin otetaan vastaan. Tuote on ihan ok, ettei siinä mitään. Kyllä sit niinku ei olisi mitään estettä, että miksei se niinku laajempikin yleisö löytäisi, mutta ehkä tässä tehdään TV-haastattelu ja katsotaan mihin se vie. Miten teillä nyt keikkarintama? Meillä on muutama sovittu keikka. Vähän ollaan kyselty, jos jonne pääsi soittamaan, mutta ei ole niinku hirveästi sovittu. Ehkä ne tonne syksylle sitten voitaisiin jotain yrittää. Kukkosen Kalke tänään soitti puhelimessa, että olisi joku ihan mega juttu tulos. En tiedä, ei suostunut haastatteluukaan, se oli niin täpinöissä, mutta nähtäväksi jää, että toteutuuko se. Se on se juttu, että tiistaisin ei lähdetä Vaasaan soittaa 12 ihmiselle. Et kaikki hyvät keikat, mitä tulee, otetaan vastaan. Sitten katsotaan ne tilannekohtaisesti. Kaikki otetaan, mitä tulee, mitä on järkeviä keikkoja. Mutta niin kuin mainitsin, että semmoinen niin kuin muut voi soittaa pizzeriasta jossain, mutta ei niin kuin jaksa. Aina on keikän jälkeen helvetin hyvä fiilis. Ja onnistuneet keikko ylipäätään ollaan tehty. Et ei sellaisia niin kuin, ikinä ole niin kuin vituttaneet, olisi joku flopannut. Missä sinä näet Kaihoron, heitetään nyt vaikka aikaskaalaksi joku 5 vuotta? Varmasti ollaan tehty pari julkaisua 5 vuoden sisällä. Sitten toivottavasti oltaisiin vaikka käyty jossain joku festivaali Kymenlaakson ulkopuolella, olisi ihan bonusta. Se olisi mahtava kokemus. Ja sitten en tiedä, jos vaikka jonnekin Suomen ulkopuolellekin pääsi soittamaan, niin voisi olla ihan siistiä. Hollannin Roadburn-festivaali olisi kyllä tosi kiehtova paikka mennä niin kuin soittamaan. Siellä on hyviä bändejä joka vuosi. En tiedä, onko Kaihoro liian pop tai jotain. Siellä on hyvin tällaisia erikoisia bändejä, mutta se olisi kyllä hieno päästä sinne. Keikko on niin vitun vähän, niin pitää tehdä paljon albumeja. Saa jotenkin tämä rock and roll pysyy elämässä mukaan. Niin 4. albumi on tulollaan. Ei ole mitään aikatauluja asetettu. Ja joskus tuossa Harrika puhuttiin, että tehdään vielä albumeita. Mikäs sen parempaa? Helvetin hyvä juttu. Totta kai tehdään. Mitäs muutakaan sitten? Ai saatana.